Tervetuloa torstain taidevinkkien pariin. Tänään me puhutaan vähän erilaisista paleteista, joita sä voit käyttää sekä öljyvärimaalaukseen että akrylivärimaalaukseen. Mä oon siis maalannut vuosia öljyväreillä ja mulla on jo syntynyt sellaiset omat suosikit näiden palettien suhteen, mutta käydään läpi muutama eri vaihtoehto, jos vaikka näistä löytyisi sulle sitten semmoinen sun oma suosikki. Nämä puiset paletit on sellaisia, mitä mä itse olen tykännyt käyttää jossain vaiheessa tosi paljonkin, mutta nykyään kun mä maalaan aika paljon palettiveitsellä, niin silloin jos tämä paletin pinta on tosi tällainen, että tähän on jäänyt väriä kuivumaan, niin kuin mulla usein jää, mä oon tosi laiska koskaan siivoamaan jälkiäni maalaamisen jälkeen, niin se palettiveitsi on vähän hankala tässä pinnassa, jos siinä on paljon tämmöistä röpelöä, mutta silloin jos tykkää maalata paljon siveltimellä, niin silloin tämä toimii tosi hyvin. Selkeä suosikki on nämä repäisypaletit, jos tosiaan on laiska siivoamaan, niin sellaisille ihmisille äärimmäisen kätevä. Eli tämä koostuu tällaisista ohuista pinnoitetuista papereista. Tämä on ihan Winsor & Newtonin paletti, näitä löytyy eri merkeiltä. Mutta toimii öljylle ja akrylille äärimmäisen hyvin. Tykkäät maalata kotona, äärimmäisen edullinen, kätevä vaihtoehto on ihan tällaiset perinteiset kertakäyttölautaset. Tällä hetkellä mun ehdoton suosikki tuon repäisypaletin lisäksi on lasi. Eli mulla on ihan tässä siis ikkunalasi jostain kierrätyksestä löytynyt. Tää on mulla vielä lähestä mun pöydän kokoinen. Se on siitä ihanaa, että se on tosi helppo pitää puhtaana. Eli mä puhdistan sen aina sellaisella skrapalla, eli jos vaikka väri pääsee vähän kuivumaan siihen, niin se lähtee tosi kätevästi irti siitä lasin pinnasta. Siinä sulle muutama vinkki erilaisista paleteista ja ensi viikolla mä kerron teille, kuinka sä voit itse rakentaa itsellesi sellaisen paletin, jossa myös akrylivärit säilyy kosteana, eli sä voit käyttää niitä vielä vaikka seuraavana päivänä.